Joopa joo. 23. päivä toukokuuta ja tiistai päivä. 36 astetta on lämmintä. Naapurin banaanipuskat sen kun tuolla jatkaa kaatumistaan. Se kävi eilen tuossa vähän noita leikkelemässä ja kaastelemassa, mutta kylläpä se tuossakin on myöhäistä. Meille alkaa paistaa ihan kunnolla aurinko kohta sieltä, mutta joku ehotti, että olisi pitänyt sallaa aina kaastella näitä reuninmaisia banaania tässä, niin olisivat pysyneet pystyssä, kun eivät kerran itse kaastele niitä. Mutta nyt se on kyllä jo tällä hetkellä aika lailla voi sanoa, että se on myöhäistä. Myöhäistä mokooma. Nämäkin kärsii nämä meidän limepuskat. Limepuskat, kun ei niitä kerkiä niin paljon kaastella kuin tarvitsisi. Pitäisi joka päivä kerätä ne kaastelemaan, niin sitten ne pysyisi hyvänä. Mutta eipä siinä, laitetaan uusia kasvamaan. Nuo on toisaalta niin vanhojakin jo, että pitäisi muutenkin uusia, niin ei ole niistä niin mahdottomasti huolta nähty. Tulin käymään kotona, kello on 1:30 ja ajattelin, että otan välisuihkut tässä ja vähän haukkaan palasta ja sitten lähettävä liikkeelle uudestaan. Ei siinä mitään, pallaillaan kohta asiaa. Joopa joo, sitten me ollaan kyllä suihkuteltu ja lähdetään liikenteeseen. Lähdetään tuonne Ajuttajan suuntaan. Meillä on tuossa aikaa melkein 1.5 tuntia ylimääräistä. Ylimääräistä katsotaan mitä keksitään sitten sille ajalle, mutta lähdetään nyt näin ajoissa liikenteeseen. Joopa joo! Sitten myö teleporttauvottiinkin, myö ollaan tässä tämmöisellä alueella, missä käytiin joskus aikaisemminkin. Käytiin tuossa ihan pintapuolisesti vilkaisemassa, niin elikkä tää on Thung Makhang Myong. Tämän paikan nimi ja täällä 1500-luvulla tää on semmonen alue, missä burmalaiset leiriytyi täällä ja sitten kuningas kävi sotajoukkoineen niitä aina täältä härkkimässä ja häätämässä pois. Oli suuria sotia ja suuria taisteluita tällä alueella. Tää on niinku Ajuttajan pohjoispuolella ja sitä Ajuttajaahan ne silloin ne burmalaiset vähän niinku kahteli, että niillä oli toivomus niinku vallottaa sen ja yhdessä vaiheessa vallottivatkin sen sitten. Sen takia siellä on niitä särkyneitä temppeleitä ja muita niin paljon. Ja kuuluisin sotatapahtuma täällä on, kun se prinsessa Suriyothai kuoli täällä burmalaisia vastaan taistellessa. Siltä lyötiin semmoisella pitkävartisella, mikähän se nyt sitten olisi. Ei se ole oikein miekka, eikä se ole muukaan. Kuitenkin semmoinen pitkän varren päässä oleva terä, niin sillä lyötiin sitä kaulaa norsun selässä, niin siltä lähti henki ja sen kunniaksi tähän on tehty puisto sitten tähän alueelle. Alueelle me ollaan vähän niinku täällä takalaitamilla nyt, että ei ole niin puistoaluetta täällä. Täällä on näköjään kaiken näköisiä huoltorakennuksia. Assuukin porukkata täällä. Oho, kahtelin muualle, niin ei huomannut huomannut hyppyriä tuossa. Ja tää on ihan hieno puisto kyllä. Ja samalla tää toimii niinku Ajuttajan kaupungin osittaisena vesivarastona. Tässä on isot nää lammet ympärillä.
Käydäänpäs tuolla ihmettelemässä ja vähän kävelemässä. Minkä näköistä touhua tuolla on? Saari keskellä lämpöä ja silta nousua ja lasku. Tää voi olla Hämärissä hienon näköinen paikka kyllä. Hiljasta on täällä, vaikka iso tie menee tuolla noitten rakennuksien takana. Ei paljon kuulu meteliä täällä. Saopajan joki menee jossain tuolla takana. Sieltä tänne tuleekin vesi aina. Korkean veen aikaan päästetään vettä ja sitten kun vesi alkaa laskemaan, niin lyödään portit kiinni. Tuolla suunnassa se muistomerkki, tuossahan se onkin. Mitä käytiin joskus ihmettelemässä. Tuolla näkyy kuningatar sotaa norsunsa selässä. Hyvin hoidettu paikka on tosiaan tämä kyllä. Varmaan on iltasella hienon näköistä, kun ne sytyttää kaikki nuo valot tänne palaamaan. Niin. Täällä on valoja vähän joka puolella. Nämäkin on nämä kaikki käytävät on täällä valaistu. Siitä tulee isolle osalle ajuttajaa vesi tuosta. Porukkaa on siellä täällä aina pariskuntia leiriytynyt. Käydäänpäs nyt kahtomassa tuota muistomerkkiä vähän lähempää kuin tuota. Täällä on näitä. Nämä on nähtävästi noita kaupungin veen pumppaukseen liittyviä pömpeleitä. Niin käyn vaan katsomassa tuota muistomerkkiä vähän tarkemmin kuin tuota. On paremmat kengät kuin viimeksi. Viimeksi oli semmoset kengät, että ne sullaa kuumalla pohjalla ja tuo kivi juttu, niin se on kyllä tosi kuumaa. Tuolla näkyy noita pömpeleitä tuolla veessä tuommoisia, niin ne on niitä veen pumppaamon juttuja ne. Käydäänpäs kahtomassa lähempänä, minkälainen se on oikein se kuningattar ja kuningattaren sotanorsuja ja sotajoukot. En tiedä mitä puita nämä on, mutta tosi vahvasti tuoksuu nuo kukat. Tuommoisia. Minunkin heikko nenä jopa haistaa, että nyt tuoksuu. Siellähän se on. On kyllä viimeisen päälle leikattu nuo pensaat tarkasti. Siinäpä se on itse muistomerkki. On muuten kuuma täällä. Ei minkäännäköistä tuulenvirettä ja on kyllä kuuma. Hienon näköinen pulevardi tulee tänne tuolta isolta tieltä. Tännekin on tuotu näköjään noita kukkoja. Kukkoja, se jotenkin varmaan liittyy tähän systeemiin. On norsuja ja hevosia ja vaikka ja mitä. Joo, aika iso. Se on yllättävän iso tuolta, kun kauempaa kahtoo, niin
ei se ihan noin isolta näyttänyt. Täällä on sitten alttari, missä pallaa ikuinen tuli. Voi laittaa siihen tuota suitsukkeita ja kukkia ja öljyä nähtävästi saa ostaa jostakin. Jostakin siihen, että tuota voi antaa tuon tuleen pallaa sitten. Monessa temppeleissä on ja tämmöisissä paikoissa niin tuo tuli, mihinkä voi ostaa öljyä sitten. Ja se on sitten niin kuin ikuinen tuli. Tokihan se varmaan käytännössä sammutettaa aina välillä, mutta niin sitä sanotaan. Täällä olisi ihan mukava köpötellä, kun ei olisi näin älyttömän kuuma. Tähän se lie on lämmintä, varmaan on yli 37. Sielläpä se mitsu meitä oottelua. Tuolla puitten takana. Me ei ole lähettävä pikkuhiljaa eteenpäin. Minulla on se tappouminen tuossa juttajassa. Siitä ei pidä myöhästyä. Joo. 35 astetta sunnuna näyttää tuossa elektroniikkataulu. Vieressä niin tuota lämmintä. Ei se ihan niin lämmintä ollut sitten kuin luulin. Täällä on siivousporukkata. On ainakin tarpeeksi työntekijöitä tässä. Hakuroivat noita lehtiä tuosta luutiensa kanssa. Täällä on nähtävästi joku hallinnollinen rakennus. Näkyy olevan aika paljon noita kaupungin työntekijöitä ja tuommoisia pakettiautokuskia. Siinäkin oli joku Foodstar-auto, niin tuota tauolla täällä puistossa levittäneet riippumatoja. Makkoovat siinä sitten. Myö lähdetään nyt tuota sinne ajottajan keskustan suuntaan. Vatket on siinä suoraan meidän eessä. KET, eli temppeliket. Tässä on iltasella aina ja viikonloppuna niin markkinat tässä Kenturalla. Semmoset hyvin pienet markkinat, mutta markkinat kuitenkin. Siinähän se männöö se puiston sisäänkäynti. Me tultiin tuolta takaa kautta pois. Tuokin on tuo tekipä hieno U-käännöksen tämäkin. Tuo missä tuo vilikkuvalo oli, niin se kauppias myy pyyhkiän sulukia ynnä muuta pientä tuossa, niin se on siinä joka päivä. En oo ikänä nähnyt, että olisiko yhtään asiakasta siinä, mutta veikkaan, että ei siinä kyllä hirveitä tuloja saa aikaiseksi, kun tästähän porukka rynnistää sataasta eteenpäin, niin varmaan aika harva menee osteleen pyyhkiän sulukia. Eiköhän ne yleensä osteta kuitenkin jostakin autotarvikkeesta taikka muusta vastaavasta paikasta. Mersu nyt ei meinaa mennä millään.
tieltä pois, jää vaan vilikuttamaan siihen. Autoja tullaan rinnalla, niin ei pääse eteenpäin. Mennäänpäs tuosta sutkastaa ajuttajia. Elikkä ollaan nyt niinku ajuttaja ja tuota niin Pamokin risteyksessä, tie numero 347 ja 309 risteytyy tässä. Siinä olisi taas noita kukkajuttuja ja kaiken näköistä myynnissä. Tulikin semmonen yllättävä juttu tähän nyt, että meidän tappoaminen on siirtynyt tuonne Senaan puolelle. Tehän siinä, Mitsu vie, Mitsu tuo. Mennään sinne. Ois vaan saana soittaa vähän aikaisemmin, niin ei olisi tarvinnut, olisi voitu mennä suoraan tuosta tien 347 kautta, kun olisi päästy sujuvammin, mutta päästäänhän myö tästäkin tuosta. Mennään tuo joen yli oikealle, tuo silta tuolla eessäpäin, niin siitä päästään tielle 347 takaisin. Ja sitä myöten kohti Seenaa. Tämä risteys on kyllä vähän semmonen, että tässä kolisoo jatkuvasti. Mä en tiedä minkä takia ne ei pidä noita liikennevaloja tässä päällä. Tää on nimittäin niin vilikas risteys, että tuota on kyllä kanssa sitten vilikas. Siellä se häämöttää 347 tie tuolla suoran päässä. Nämä nyt vaan meinaavat, että myö tullaan täältä suoraan kaistojen yli. Oikeastaan kulettiin tuossa jo ajuttajassa niin pitkä matka, että tuota. Ei enää tarvinnut ajaa 347 tietä oikeastaan ollenkaan, vaan tultiin suoraan se ylite. Ja ollaan nyt tiellä 3263, mikä vie Senaa kohti. Ja 37,9 astetta on lämpömittarissa. Että jos ulkona pitäisi istua, niin ei ainakaan kylmä tulisi. Saatiko sitten, jos jotain pitäisi tehdä, niin päästetäänpäs tuosta kiireempi hikkoilu on persiessä kiinni, niin päästetään se ohi. Niin vauhilla sieltä, että se ei oikein pääse tuota vasemmaltakaan ohite, kun noita rekkoja on niin paljon. Tää on hyvä tie puottaa nyt, kun uudet päällysteet on. Ruvetaan pikkuhiljaa tulemaan Senaan alueelle. Ei oo pitkä matka tämä, mitähän tämä olis. Olisiko 15 kilometriä vähän reilu tuolta ajuttajasta tänne? Seenaa. Siinä on 7. Myö pysähyttään siinä. Täytyy ostaa vähän juotavata. Ei meillä niin kiirettä ole, etteikö kerkees juomaa ostamaan. Täällähän on kaikki paikat ihan pullo persienä.
En tänne mahu parkkiin mihinkään. Tuo tais vie viimeisen parkin tuo. Tuonne pääsee. Joo. Sieltähän löytyy perinteisiä ostoksia, vähän niinku Nescafen Triple Espresso kahvia. Tällä kertaa Oolongin sokeritonta vihreätä teetä, niin tuota litran törppä. Eipähän tarvii pysähtyä toista kertaa janon takia. Päästään jatkamaan matkaa. Joo, sitten ollaankin jo vahvasti paluumatkalla ja ajattelin, että tärräytän tuosta Bakhain kautta niin takaisin. Mennään vähän niinku sieltä Tommi Anoppilan seutujen kautta takaisin. Ei tarvii samoja teitä ajella, ei tästä ole oikeastaan juurikaan pitempi matka tätäkään kautta. Siinä noustaan kohta noin joen yli, että mä siltä jättää alle noin joen. Meidän ei tarvinna ihan mennä sinne Bakhain keskusta-alueelle. Olisi sinä voinut käydä pyörähtämässä, mutta vähän aikataulut nyt potkii vastaan sitä asiaa, että sinne olisi määnty. Meinasin sihtailla jo ohi tuosta seuraavalla suoralla, mutta se näkyykin kääntyvän johonkin. Tai ainakin se vilikuttaa, en tiedä. Ei kun se vaan vilikutti sen takia varmaan, että ei kun taas se vilikuttaa. Meinaakohan tuo lie kääntyä oikeasti vai mitä se vilikuttelo? Kyllä se sinne männö. Myö jatketaan suoraan. Tää on tie numero 3454, mitä myö mennään kohti Bakhaita pikkuhiljaa. Mennään nyt ainakin jonkin matkoa tätä tietä. Eihän vaan ollut tuota Tommin Toyota, mikä tuossa vilahti tuossa kuvassa. Tultiin peräkkäin tuolta Senaasta asti. Saatto olla. Niin nyt vasta ihan rupesin miettimään, kun se kääntyi tuossa. On justiinsa Tommin kotitemppeli tuossa. Niin tuota, rupesin miettimään, että näinköhän olisi ollut Tommin Toyota. Se on tuolla Anoppilassa ihan ajossa se auto. Siis Tommi Anoppilassa, ei minun Anoppilassa. Samaan näköinen pirssi ainakin, ja sinne suuntaan se kanttas, niin Siitä vaan päätteli. Mutta myö jatketaan tästä. Tästä tuonne valtatielle 33 asti. Sammotietä. Sitten ollaan Bakhain varsinaisessa keskustassa.
Jäi kyllä vaivoomaan se, että olkohan se Tommin Toyota tuo äskeinen auto, kun ei minullakaan ei tule niin tarkkaan katsottua ikänä noita autoja, että muistas tarkemmin, että mitä mallia tai sillä lailla. Muistan vaan, että valakone ja Toyota se on, niin ei niin paljon ole nuo autot kiinnostanut. -38.5 astetta on mittarissa nyt. Lämpöasteita. Tässä on taas tämmönen asfaltti, että kyllä renkaat kitisee. Se kun kiillottuu vähän tuo asfaltti semmoiseksi lasimaiseksi, niin kylläpä vaan kitisee renkaat siinä kun ajaa mutkaa. Karkeampi, semmonen karkeampi asfaltti, niin ei se niin kitise. Toisin kohin se kiillottuu täällä auringonpahteessa, niin semmoiseksi ihan kiiltäväksi, niin siinä kyllä ulisoo ja kitisöö renkaat. Noita kilpapyöräilijöitä näkyy täällä maantiellä nykyään aika paljon. Suosittu harrastus Taimaassa tuo. En tiedä, viittisinkö itse 39 asteen helteessä lähteä pyöräilemään. Vähän turhan tuskasta touhua voisi olla kyllä. Tai ei se nyt ihan ole 39. 38.7 näyttää tuo mittar tuossa ja ollaan tiellä 32 nyt. Kotia päin menossa. Joo. Täytyy käydä tuossa Tannin firmalla. Vaimokin tulloo siihen aina. Juttelemaan joutavia Tannin ja muiden kanssa, niin kun laittavat firman kiinni. Siinä se mänkin vaimon firma näkyy olevan kiinni. Onhan se kello jo niin paljon. Ne iltapäivän puolella aina sulukevat virma. Meillä on siinä pienet kokoontumisajot tuossa Tannin firmalla. Suunnitellaan vähän tulevia. Kyllä se vähän kassaa tuommoisia pilvenmöykkyjä tuonne taivaalle, että ei se mikään mahdottomuus ole, vaikka tänään saattaakin. En tiedä, en ole kahtona sajetutkoa, että miltä se näyttää. Päivällä kun kahtelin tai aamupäivällä kun kahtelin, niin ei näkynyt kuitenkaan saatteita mailla halameilla. Siellä oli jossain Raijongin suunnalla ja siellä merellä, mutta ei tässä keskisessä Taimaassa ollut saatteita. Ja eilen illalla ne mäin tuolla Koraatin suunnassa ja siellä jonkunnäköisiä sajealueita. Mäin tuosta meidän alapuolelta, Bangkokin puolelta sinne Koraatin suuntaan, mutta ei noussut meille asti. Nyt näyttäis tuolla, että tuolla taustataivaalla, että se vähän niinku kassailo. Tuommosia pilvenmöykkyröitä. Toisaalta se kassailo on niitä tuolla vähän niinku, että tuolla suunnassa, että ne ois mennyt niinku ohi jo, mutta en tiedä sitten. Täällähän se vaimon mopo köllöttelö. Hyvin on aution näköistä täällä firmalla. Ei oo niinku ketään täällä.
Pitäis pestä tuo Mitsukin, mutta ollut vähän motivaation puutetta, niin ei oo oikein siihen homma. Nuo linnut on tehnyt törkeitä jälkiä tuohon. Täällä on mukava keli täällä. Tuuli tulloo tuolta lammelta. Joku tuossa totesi kommenteissa, että ne on ne hapetuslaitteet täältä lähtenyt. Mikä osittain pitääkin paikkansa. Mutta on niitä ainakin yksi tuolla vielä, tuolla noin. Näkyy. Aurinkokennon käyttöne. Siinä pyörii tuommoiset potkurit. Potkurit, mitkä sotkuttaa tuota vettä. Ja tuolla toisessa päässä, tuolla kaukana, se nyt ei oikein kunnolla tähän kameraan näy, niin siellä on yksi. Mutta täältä päästä niin on kaksi hävinnä kyllä. Niitä on 4 muistaakseni. Parraimmillaan, olisiko ne vienä huoltoon niitä. Ainakin yksi silloin tuluva aikaan niin upposi noista, niin ei varmaan tien noille sähkömoottoreille hyvää. Joopa joo, kotosolla ollaan ja nyt näyttää kyllä varsin hyvältä. Varsin hyvältä rupesin kahtelemaan tuota sajetutkaa ja tuota. Sieltähän näyttää, että tuolta suunnasta, eli lännen suunnasta, on tulossa semmosia satteita, että näyttäisi nyt, että ei pysty millään estämään, etteikö pamokissa satas vettä. Me ollaan tuossa minun peukalon kohdalla suurin piirtein tuossa keskellä ruutua, ja nuo isot satteet on tulossa tuolta lännen suunnasta meille päin. Katsotaanpas, miten ne kehittyy. Kyllä ne sieltä pikkuhiljaa vaan seikkailee tänne suuntaan. Tuopa olisikin mahtavata, kun osuttaisiin tuohon keskelle. Ja näyttäisi nyt siltä, että osutaan, mutta ne on aina nämä minun sääennustukset on yleensä, että kun minä ennustan jotakin, niin sinne käy just toistepäin, mutta katsotaanhan nyt sitten. Otetaan huomiselle videolle, jos sieltä tullaan oikein kunnon ukkosmyrskyä, niin minä laitan teille kuvoa. Kuvoa siitä, mutta tälle päivää meidän on lopetettava nyt ja ruvettava editoimaan videota pikkuhiljaa. Minä sanon, että se on melkein 5. Mitenkä minä katson kelloa? Kello on 4:30 vasta nytte. Eihän mitään, eihän tuossa vahinkoa tullut. Pallaillaan asiaa huomenna uudella videolla ja ihmettelemme lisää. Tälle päivää se on moro.